Ja Toni juuri palasi terminaalihoidosta. Hei kaikki, Samppa 90 täällä. Tervetuloa takas seuraamaan. Pelataan Donkey Kong Country 3. Toni täällä. Ja se nyt vähän kuulostaa tolle, kun se just niinku ihan näillä sekunneilla tuli takas terminaalihoidosta. Papalla palaudu se. Papalaudu tästä ihan juuri. Ja pidetkin. Vittu, mitä kipit? I can do this. Tee nyt jotain, voitko pelaa? Ai mie pelaa. Kyllä mä vähän oin täällä. Tästä tulee helvetin hauska jakso, kun tää yksi on tullut terminaali hoidon ja kimittää kuin mikään. Mut mä palaan. Mä taisin palautua juuri. Au. Palaamme oli puoli sekuntia hengissä. Mitä jos se menee takas siihen kimitysmuotoon? Se vaikutti vähän paremmalta. Ei. Takas terminaalihoitoon vaan. Oikeesti. Ei, tää ilman feilausta olisi kiva. No se on kyllä totta. Siellä on... Joo, tiiän. Hyvä. Yksi aika paljon tiiän. Joo, siis kyllä mä jotkut bonukset niinku on silleen niinku... Joistain bonuksista on tietoinen, mut... Mikäs tässä oli ihme? Ai niin, tämmönen. Ai mä ajattelin, ei kyllä muka... Sun varvas hipas sen pyrstöä siihen kuolet. Aika mielenkiintoista kyllä. No. Ei se menee oikeesti elämässä, että ei kannata osua varpailla pyrstöä. No vittu, miks me... Voi vittu! Mä menin sanoa sille, että sen alta varmaan voi mennä, mut en kehan. Että et se ois nöyryttänyt. Uinko sun kanssa ihan tossa samassa kohtaa synkissä? Vittu! No! Ne on sen vitun pyrstöjä varvas! Totta se oo. Oo, se on oo. Oh, it's an oo. Tuo oli ihan tahallinen. Ei ollut lainkaan vahinko. Ainakin samalla tavalla kuin siihen. Joo. En varmasti tullut vahinko. Okei. Okay. Ei sit mitään. Ei puhuta siitä sen enempää. Ei sit. Se oli harkittu teko. Oli. No hyvä. Perhana. Nyt menee alas siitä. Kai se tietysti, että sä pystyt manipuloimaan sitä uintia, kun joo. Se on... Joo. Mut se silti menee aina ton verran ylös ennen kuin se... Jos tarvii 50 kolikkoa, niin kyllä me saadaan ne kasaan nyt jo 30. Joo. Tos piti vissiin mennä tänne. Joo, täällä... Kun täällä oli vaan bonus. Vaan bonus. Ja kun me muistin tänne, niin... Vaan yks bonus, ei mikään tärkeä juttu tai mitään. Ai kun niin, se oli tämän bonuksen sisällä, kun me ei tätä juu, se on tämä vitun delfiini. Ja kun mikä tää on, kyrpä, tää on miekkakala. Me muuten tein DKC kakkos aika jänne juttu siihen mun pelussa, niin... Vittu, me vaan tuon niin miekkakalan perseellä tyyliin tapoin kaikki. Se on ihan hyvä. Perseellä on kiva tappa. Ja kun on persen raiskausta. Tonkin voi tappaa, en muista. Mä muistin. Näit se! Nyt sä tapoit sillä persellä. Pellekalan. No punaiset kyllä näyttää enemmän niiltä pellekalat. Oho, kunnon rää. Kato mikä pulliainen! Onko siellä on karhu? Panjokolikko. Karhupanjokolikko. Mitä? Taas se teit kunnon persetapaan. Oikees, mitä vittua? Ai niin, täällä on tää. Tästä ei saanut. Se on toinen niin. Kenttä, missä oli tuolla ylä. Yeah! Hienoa. Paljon se näytti? 5 minuuttia. Vasta. Jep. Eikö tossa ollut muuten banaani? Lintu.
Ai niin joo, mutta taas ollakin. Jotenkin mä tästä kentästä tykkään, koska niinku musiikki on jees ja tää on tää fiilis on oikein kiva. Muistakaa kaverit, jos ette saa tapettua kaverit on vihollisenne itse, heittäkää kaveri. Heittäkää kaverinne sitä päin. Kaveri arvostaa ja vihollinen kuolee. Tässä on muuten tosi vaikeet bonuksia mun mielestä. Ei se ollut mun mielestä tää, mun mielestä se oli yks toinenkin tällainen kenttä. Vai oliks se tää? Saat olla tääkin. Aijaa, värhu. Mitä? Mä myös vielä, että se on ollut tää. Toistotte, jos mennään oikealle. Tai jotain. No mit? Tässähän se on. Tää varmaan asut tohon just. No miten? Joo, no tää oli vaan tällainen. No se, jos se ei ollut tää, niin se oli joku vastaava. Joo, kyllä mä suurin piirtein oon tietoinen, missä täällä on ne jutut. Mä olin tosi hämääviä, että jos sä olet mennä tuon vesiputoksen alta, niin täytyy olla tuossa toisessa tasolla ja tolleen. Tuo näkyykää tuolla. Ai vittu. Jumalauta. Ei tainnut olla mitään. No niinpä tietenkin! No! Tässä mun reaktioaika. Tai sitten jos on... Tai jos et saa vihollista niin kuperkeikalla tapettua, jos olet tarpeeksi läski, niin hyppää sen päälle, niin sen niskat murtu. Yritä nyt edes. Hyvä. Onks mun pakko yrittää? Ei oikeastaan, koska yrittäminen on ensimmäinen askel epäonnistumiseen. Yritä ymmärtää, ei ole helppoa tää. No miten se Antti tuossa, mikä paljon menikö? Minulta kiinnostaa ihan vitusti. Eikä se kuuntele Antti Tuisku. En! Kaikki kuuntele Antti Tuisku. Paitsi minä. Ja minä. No oot se kuullut sen niin Jesse Kaikuranna sen hän piiri. Tule ostamaan. Mä myynnissä oon. En. No kuitenkin niin... Mä musta niin... En kuullu. Kun niin oli se niin... Tomi vai kenenkaan niin me kerran niin mie vaan totesin niinku... Että niin... Tos melkein sama kuin niin... Tuo on vaan hienompi versio, mutta niinku... Niin se on oikein niinku olisi varmaan tarkoitus laulaa tälle. Tule panemaan, mä puutteessa oon. Oh. Oh? Okei. Okay. Missä sä nyt niinku oot? En mä tiedä. No siinähän sä oot. Muista, että puhutaan meidän pelien avatareista tällaista hahmosta. En mie jaksa. En. Alas. Mä en oikeesti tiedä. Hei, kyllä kävit jo yhden bonuksen tässä. Joo. Ai niin, se oli silloin, kun mä selitin siitä saatana urpupillistä. Eli Kaikurannista. Olisiko tästä nyt selvitä ton kanssa? Joo, tää muistaakseni antaa sen tynnyri. Pellitynnyri, niin se on niinku yks mahis vaan niinku sit yrittää tappaa se kolikkorunkku. Kolikkorunkku kyllä. Mä vaan mietin, että eikö täällä jossain ollut toinen boono, kun... Mä oon kyllä noin iloinen, vaikka muuta heitellään tuolla. Aika hyvin tämmönen pikku ruipelo heittää tollaista läskiä, joka saa. Mm-hmm. Tuommoinen iso läskiperheinen otus. Ei se ollutkaan tääkin, se oli yksi toinen kenttä, missä oli se kolikko. Siinä piti pelata norsulla. Ai se on tässä. Jep. Eikö sekin ollut tää henkiru se? Se äsken, mikä sulla oli. Oli! En mä muista. Pitäisikö sun mennä... Tässä mun muistia noin pitkä. Pitäisikö sun mennä oikeesti johonkin hoitoon? Terminaalihoitoon takas. Ei! Terminaalihoitoon takas. No. Jonkun näköistä hoitoa se kyllä oltu aina. Ei vaan tätä. Turpa kiitos, on ihan hyviä aikaa. Ako. Arvioin vähän väärin tossa ton yhden tilanteen. Wow. Ai niin, nyt mä muistan tän jutun. Noin. Hyvin muistettu. Me ei vielä ois muistanut tuota.
Tai myös se, mikä on kaksi mitä on eri tavalla. Ei, tota on varmaan eri tavalla, mutta no en tiiä. Epäile vähän, että ei. Käypä kattoo se. Mie osaa näin vaikeeta enää. Tosi vaikea. Aiku niin se puhuit. Niin, tästä. Niin siitä. Niinku nää tai mä muistuin ihan perhana huono tämmössä. Mihin se meni? Hiljokseenkin. Näin vielä niin vaikeeta onneksi. Niin, no joo. Let's save! Joo joo mummo. Nyt läksyt se itekeen. Sit vittuun täältä. Creeping clasps. Mikä on tääkin? Ai niin, eiks täällä ollut tuo persekala hilumas kanssa? Tuolla vedes. No varmaan tossa näyttäis toi hajoaa. Niinhän se hajoaa. Jaa, et sille ei mitään sen enempää sit ollut. Joo, on se persekala täällä tietenkin. Aha, täällä on nääkin kaverit. Ei me tätä... Mihin meinaa muista? En meni, kun muista tuolla oli vissiin pohdolla. Joo, niin on. Pidän tää... Noin, ei ton nyt niin paha ollutkaan. Ei. Piti vaan heti miettiä. Tää on tosi paha, tuo persekala tuo vaan vaadi. Siellä ne on. Kyllä jossain vaiheessa vielä tippuu tosta. Mitä? Sulla on kiva. Tykkää olla hoirailla ja laulella. Hoira. Mikä se oikee verbi onkaan? Hoilailla. Niin. Hoirailla. Mun menee aina R ja L sekaan. Sulla menee aika moni muukin juttu sekaan. Joo. Sulle niinku Strutsion kanaa, niin. Oi, mitä mä jumitan? Sieltä tulee persekala perässä. Tulko. I'm ready for you. Wow. No prop. Näytti vähän. On yksi kohta sille, että saattaa koskea vähän hassusti. Se ei oikein jaksanut pomppi, sille ei ollut niin vahva häntä. Ja niin se oli tässä se yksi kohta, mitä joskus vihasin. Ei vittu. No, hyppää kalan päälle ja kuole siihen. Kestävä kala kyllä. Niin, ajatellaan, että tää on niin läski kaveri, että niinku... Tuommoinen puukalikkakaan ei kestä sitä. Sitten kyllä nyt minä kestän, mä oon kala. Niin. Tuommoinen vitun läski, se tulee tippoon. Tuommoisen ruipelo persekala päälle, vittu sille ei käy mitään. Se vaan, ei tässä mitään. Oh fuck! Oikein, vähän väliin kun just näitä tämmösiä tilanteita miettii, niin oikeesti. Se on vähän helppo, kun sä voit liidellä tossa. Mikä ei jaksa oikein pomppia? No, ei jaksa. Terve! Älä tee niin! Homo! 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 Oota, meillä on idea. No joo. Eikö se tänne tullut se perhe? Ei näköi. Olis voinut tutkia mitä siellä on. La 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 la! Tsekkaa, onko sulla katossa? Ei, okei. Okay. En nyt vessi on kunnia sulla, kun se palastaa kenttä. Joo. Ei se nyt minulle ole osunut niin justiin se. Paljon näyttää. 15 minuuttia. Elikkä jatketaan ensi kerralla. Se on paketta ja se on moi!